Ihan peloissaan vittu. Täällä on vika. Ei vittu. Mistä? Sorry bro. This game fucking sucks. This game's fucking bad. Wanna go back to Black Ops 6? Niin kyllä menee nyt vähän tunteessa. Worse than this. Look at this. That's how you died. That's how you died. Like we didn't get that in the Black Ops 6. Welcome back man. Mikäs vittu kotteli niillä? Lione hei. Pelataan nyt. Kumpi Kyllä sitä rahaakin haluaa. Bashford vai on? Vittaan lelu tää vittu boksi oikeesti. Ensinnäkin A, onko se Elisa mobi? Vai onko se 5G CP 0D2V6? Ihan helvetin pillu. Mä en niinku näe ketään. Haloo? Jatko mentte. Whiteboard mä ainakin sanoo niin. Nice. Siis vedän meidät sinne 3 pölkyn Niin, spinniin, niin. et vittu nyt lähde saatana vetää sitä dead spin. Aha. Aha. Ottaaks toi tosta? Ei vittu tietenkään. Ei vittu. Bruh. Bruh. Tää. Älä nyt pääse. Noin Killcami vaikka meni koulua ja siihen tehdään. Joo. Hyi vittu voi tolla. Mä en tiedä. Se pitäis näkyy sulla, kun painat eskiä, sitten näkyy noin teilit täällä. Kun painan nextiin, niin sit se näyttää noita kamojuttuja se. Pitäis näkyy se. Mä vaan räjähin Mikan edes. Musta ei voi oikein olla. Tuu sinne heiduglitsiin. Tuu sinne heiduglitsiin. Mut viimataan jälleen. Ai vittu. Ai vittu. Pompia. Hyppii vittu. Okei. Chiedi, Kato kun jonkin kommentoi tuolla. cheater di merda. Cose merda. Cheater. Cheat. Wow. Spiegel. Tuu support tossa. Oot sä assault. Joo, mut se niputettiin. Ressi. Se niputti jostain. Mistä vittu? Ei vittu, tää on paska. Täällä on yksi yli. Yksi tulee ylös. Tarvii spaavi. Sori maista. Ottako uudelle vaan? Stunasi itteni just, vittu mä oon paska pelaa. Uff. Mä katon selkää.
Vittu, nyt mä röpöttin heitsellä. Ja Paavelit. No niin, crack tos. I appreciate you, Peter. Cactus! Crack. Tää on ihan vittu säärs, kato. Istukaa! Hermos. Joo vittu tuolla äijällä ei Follow me on Twitch, by the way, Peter. Let's fucking go.